Meidän perjantai meni heti aamutuimaa ihan vihkoon. Meille kävi nimittäin hieman hassusti, kun meidän lihamylly otti varaslähdön ja päätti lähteä eläkkeelle kesken tuotantopäivän. Lihamyllyn hajottua koko tuotannon työjärjestys meni aivan uusiksi ja vaati uudelleen järjestelyä. Valmiiksi järjestelty makkaratuotanto jouduttiin siirtämään maanantaille, ja sehän tiesi sitä, että edessä olisi erittäin hektinen maanantai, sillä silloin meillä kuivataan 1500 kiloa lihaa. Ei muuta kuin uutta myllyä tilalle, jotta saadaan hommat taas rullaamaan. Vai saatiinko? Jännitystä riittikö parhaassa thrillerissä, ja tuossa kohtaa me ei edes vielä tiedettykään, miten tämä homma päättyy. Onneksi uusi lihamylly saapui tyylikkäästi ja turvallisesti perille, ja tuotannon porukka hoitti käyttöönoton niin ripeästi, että kuvaaja ei meinannut perässä pysyä. Kone pestiin todella huolellisesti, desinfioitiin, kuivattiin ja öljyttiin. Sitten alkoikin kokoaminen ja käyttöönotto. Lihat sisään ja jauheena ulos. Vai tuliko? No eipä tullut. Mylly ei toiminutkaan ihan niin kuin piti, nimittäin terät oli liian tylsät. No ei muuta kuin terät teratukseen, ja johan saatiin homma pelittää vielä tämän päivän päätteeksi. Tästä oli hyvä lähteä viikonlopun viettoon.